Moi, katsotaan tällä videolla läpi noita box modeling juttuja, miten edit mode toimii Blender 2.8 ja niin edespäin, minkälaisia työkaluja sieltä löytyy. Eli ensimmäiseksi tässä Blenderissä voidaan klikata poistaa splash screeni totta kai, ja sitten meillä jää kuutio, mikä on oikein hyvä aloituskohta. Kerrataan vielä noin pikanäppäimet tässä Object Modeissa, eli jos mä painan G-tä, G niin kuin Gabriel, ja liikutan hiirtä, niin silloin tämä objekti lähtee seuraamaan mun hiiren liikkeitä. Jos mä klikkaan hiiren oikealla, niin se napsahtaa takaisin siihen lähtöruutuun, siihen mistä se lähti. Täällä myös näette oikeassa reunassa tämän kuution tiedot, että mikä sen sijainti on, mikä sen kääntösäde on ja mikä sen skaala on. Voidaan tosiaan kääntää objekteja painamalla R niin kuin risto kerran, ja silloin se kääntää kursorin mukana tätä objektia. Ja tässä voidaan lukita tosiaan näitä akseleita, eli X, Y ja Z. Jos painetaan X, niin se kääntää sitä vaan tuolla X-akselilla ja Y-akselilla. Tai sitten Z-akselilla, mikä on tämä sininen. Okei, jos mä oon tyytyväinen tähän kääntöön, mä voin klikata hiiren vasemmalla, milloin se jää paikalleen. Niin kuin näissä muissakin tavoissa muokata objektia tässä Object Modeissa. Eli jos mä painan G, niin kuin Gabriel kerran, ja sitten painan Y-tä, Y niin kuin Yrjö kerran, niin sitten mä voin Y-akselilla liikuttaa tätä objektia, ja kun mä klikkaan hiiren vasemmalla, niin se jää paikalleen. Okei. Sitten on toki S niin kuin sakari, pikanäppäin, eli skaalaus. Voidaan liikuttaa objektia näin, kasvattaa sen kokoa. Tämäkin voidaan lukita akselille, eli jos mä painan X, niin se skaalaa sitä X-akselilla. Tai jos mä painan X-akselia toisen kerran, niin se skaalaa sitä sen lokaalilla X-akselilla niin sanotusti, eli paikallisesti. Mä oon tyytyväinen tohon skaalaukseen. Jos mä haluan skaalata sitä, mä voin myös poissulkea muita akseleita. Eli jos mä haluaisin skaalata sitä pelkästään X- ja Y-akseleilla, en Z-akselilla, mä voisin painaa S niin kuin sakari ja Shift ja Z. Eli Shift-pohja ja Z kerran, niin silloin se skaalaa tätä objektia kaikilta muilta akseleilta paitsi tuolta korkeusakselilta, eli Z-akselilta, ja se näyttää tältä. Okei, nyt ollaan käsitelty tätä kuutiota täällä Object Modeissa. Voidaan mennä joko täältä Modeling Workspacein kautta tänne mallinnusnäkymään, eli Edit Modeiin, tai sitten voidaan täältä näkymästä vaihtaa Object Mode Edit Modeiksi. Periaatteessa sama asia. Pikkasen tuo perspektiivi vaihtuu tässä, mutta periaatteessa sama asia. Vaihdetaan täältä tosiaan Edit Mode. Milloin meille ilmestyy lisää työkaluja, kauhean liuta tänne. Näitä ei aikaisemmin ollutkaan tässä muodossa esitetty. Ennen tuli käytettyä lähinnä itse pikanäppäimiä, mutta nyt täällä löytyy tämmöinen valikkovaihtoehto sitten myös. Ja käydään läpi näitä. Ja tosiaan täällä on myös sitten, unohdin mainita, mennään takaisin vielä Object Modeiin. Täällä on työkaluja myös niin kuin tähän tavalliseen liikutteluun, eli jos klikkaa tosta, voi liikutella objektia näistä gizmoista, eli raahata hiiren vasen nappi pohjassa näistä nuolista, milloin voidaan liikutella tätä objektia. Tämä on ehkä joidenkin mielestä helpompaa näin. Sitten voidaan kääntää objektia myös, silloin nämä muuttuu tämmöisiksi kaariksi, nämä gizmojutut. Oho. Ja jos ei klikata ihan tasan siitä kaaren päältä, se väri hieman muuttuu tuossa, niin sitten voidaan tälle vapaasti kääntää sitä. Mutta jos mennään ihan tuon kaaren päälle, esimerkiksi tuo punainen, niin voidaan kääntää sitä X-akselilla, tai sitten Y-akselilla, tai Z-akselilla. Ja ne kulmat näkyy sitten täällä kätevästi. Niitä voi muuttaa myös täältä. Eli
hiiri tähän päälle ja sitten raahaamalla voi kääntää noita objekteja. Tai skaalata. Ja kannattaa huomioida, että tässä skaalaus menee lokaalisti. Voidaan myös säätää objektin sijaintia. Okei, täällä on myös skaalaus gizmolle nappi. Eli voidaan skaalata ja se edelleen skaalaa sitä näköjään lokaalisti. Joo, sitten on transform, mikä sulauttaa kaikki yhteen. Täällä löytyy nyt sitten kaikki. Voidaan kääntää objektia, skaalata sitä tai siirrellä sitä. Näin. Jos ihmettelet, että mikä tää on, niin tää on grease pencil, tai oikeastaan ei taida enää olla grease pencil varsinaisesti tämä, mutta tällä voi tehdä merkintöjä, jotka on sitten tosiaan kolmiulotteisia, kun ne piirretään. Täältä voi valita myös annotate eraserin, millä voi kumittaa noita tekemiä merkintöjä. Ihan kätevää, jos haluaa merkata vaikka jonkun kulman, että siihen pitäisi tulla joku juttu. Sitten on myös mitta. Eli voidaan mitata etäisyyksiä tässä. Tosin kannattaa olla tarkkana, että miten sitä mittaa vetelee, koska se saattaa mennä hassuun kulmaan. Ja Ctrl-Z:lla saa mittanauhat merkinnät pois. Noin. Okei, mennään takaisin tosiaan edit-moodiin ja katsotaan näitä mallinnustyökaluja. Eli olen tottunut käyttämään niitä pikanäppäimiä. Ja tärkeää tässä edit-moodissa on nämä valintatyökalut. Eli nyt meillä on tuo vertex-valintatyökalu käytössä. Ja se tarkoittaa, että voidaan valita näitä pisteitä, mistä tämä malli muodostuu, ja sitten muokata niitä. Ja tosiaan kannattaa pyöriä tässä 3D-mallin ympärillä aika reippaasti. Mä käytän tosiaan hiiren keskipainike pohjassa, pyörin rullaamalla zoomaa. Ja sitten kun mä painan shiftin, mikä on kontrollin yläpuolella, täällä näppäimistössä tämmönen nuolinäppäin, mä painan sen pohjaan ja painan hiiren keskipainikkeen pohjaan, mä pystyn sijoittelemaan tämän näkymän näin, eli mä voin tavallaan vaihtaa sitä keskipistettä, minkä ympäristö pyörii. Jos mä haluan kohdistaa johonkin valittuun objektiin tai vertexiin, mä voin painaa numpadista delete-nappia, jolloin se vaihtaa sen keskikohdan siihen ja zoomaa siihen. Se, jos ei ole numpadia, niin sen ominaisuuden löytää myös tältä viev-valikosta. Eli täältä viev ja frame selected. Voitte kohdistaa valittuun juttuun. Ja tosiaan voidaan käyttää tätä gizmoa myös täällä. Eli valitaan tuosta vaikka toi liikuttelu gizmo ja sitten voidaan siirtää vertexiä vetämällä näistä nuolista. Onnistuu myös näin. Okei. Katsotaan vähän läpi näitä työkaluja. Elikkä extrudaaminen on perusjuttu, mitä tehdään edit-moodissa aika paljon. Extrudaaminen on käytännössä sitä, että tehdään uutta geometriaa olemassa olevaan objektiin jostakin pinnasta, pisteestä tai sivusta. Ja valitaan täältä tämä pintatyökalu ja valitaan joku pinta. Sitten tässä keskellä on tosiaan sivutyökalu, millä voidaan valita sivuja. Eli silloin se valkkaa nämä pitkät sivut. Ja valitaan tästä joku pinta ja painetaan E niin kuin Edward. Ja huomataan, että sieltä syntyy geometriaa. Painetaan vielä toisen kerran E, niin kuin Edward. Nähdään, että tuosta rajasta
edellisestä pinnasta rupeaa työntyä geometriaa, ja me voidaan liuuttaa sitä. Se menee niin sanotusti normaaliin mukaisesti, eli seurailee kohti suoraa linjaa tuosta pinnasta. Ja me voidaan myös lukita tämä extrudaus jollekin tietylle akselille, esimerkiksi x-akselille, milloin se lähtee kohti suoraan tuolla punaisella x-akselilla, tai sitten se voidaan lukita tuolle y-akselille, milloin se lähtee vähän hullusti tuonne sivuun, tai z-akselille, milloin se lähtee ylös tai alaspäin. Mä lukitsen sen nyt kuitenkin tuohon x-akselille. Noin. Ja hiiren vasemmalla klikkaamalla se sitten jää niille sijoilleen. Jos me painettaisiin E niin kuin Edward, liikutettaisiin hiirtä ja painettaisiin hiiren oikeata painiketta, niin silloin se pinta napsahtaa tuohon lähtöpisteeseensä. Me voidaan tässä kohtaa painaa S niin kuin sakari ja skaalata sitä pintaa, eli silloin se niin kuin pysyy tuossa tuon aikaisemman pinnan kohdalla, mutta se kutistuu siinä. Ja nyt me voidaan kätevästi tehdä tämmöinen uloke tästä sitten. Tehdään vaikka hammastahna tuubi, eli mä painan tuosta E niin kuin extrude. Ja mä voisin vähän kääntää R ja Z. Noin mä käännän. Ja sitten mä voisin litistää tätä S ja Y. Noin. Voisin tässä kulmassa vähän kääntää. Mä voisin manipuloida pikkasen näitä vertekseja ja raahata niitä eri kohtiin. Noin. Sitten voisin taas painaa E niin kuin Edward. Ja skaalata X-akselilla, vähän kääntää Z-akselilla R ja Z. Sitten mä painan taas Extrude. Skaalaan X-akselilla ja R ja Z. Ja taas extrudaan R ja Z. Ja taas R ja Z. Noin. Nyt meillä on tämmönen hammastahna tuubi tehty box modeling tekniikalla jostain primitiivikappaleesta. Aloitettiin kuutiosta ja tehtiin tämä. Nyt tosiaan tabulaattori tuossa caps lockin päällä. Koko ajan siitä mä voin nopeasti vaihtaa edit modin ja object modin välillä. Käydään läpi vielä nämä työkalut, mitä täällä sivussa on. Eli tosiaan täällähän on extrude vaihtoehdot, extrude region, jos valitaan vaikka tuosta joku pinta, niin tällä työkalulla sitten ilmestyy tämmöinen täppä tähän, mikä näyttää, että me voidaan extrudeta normaalin mukaisesti noin. Tai sitten extrude along normals. Milloin se näköjään? Okay, edellinen ei mennyt normaalimukaisesti, mutta tämä menee. Ja extrude individual, eli voidaan valita tuommoisia yksittäisiä pintoja. Sitten kun tehdään näin, niin ne extrudantuu. Jos me valittaisiin normaali extrude region, niin se lähtee vähän tolleen hassusti samaan suuntaan noin molemmat pinnat. Ctrl Z:lla mennään taaksepäin. Sitten on extrude to cursor, eli tosiaan jos klikataan jostain, niin se extrudaa sinne. Tämäkin saattaa olla jossain tapauksessa ihan kätevä. Jos haluaa luoda nopeasti jotain abstraktia. Okei, sitten on inset, mitä tykkään itse tehdä pikanäppäimillä ja manuaalisesti, mutta onnistuu myös näin, eli voidaan valita joku pinta. Ja sitten kun raahataan hiirellä tästä, niin se tehdään tavallaan inset, eli laitetaan toinen pinta tuohon samansuuntaisesti tuolle aikaisemmalle pinnalle. Ja sitten voidaan tästä extrudata taas.
insetille on pikanäppäin i. Mutta itse tykkään tehdä sen näin. Eli valitsen jonkun pinnan, painan e:tä. Sitten tässä vaiheessa, kun tää vielä liukuu, painan hiiren oikealla näppäimellä, se napsahtaa tuohon alkuasetelmaan. Painan S niin kuin Sakari, skaalaan sen pinnan pienemmäksi. Ja tässä kohtaa mä muuten voin vielä skaalata sitä S ja X esimerkiksi. Okei, nyt se on vähän hullussa kulmassa, niin se ei pysy ihan linjassa. Voidaan skaalata sitten tässä kohtaa. Jos me valittais vaikka noin päätysivut ja katsotaan, mitä se nyt skaalautuisi. Okei, vähän hassusti. No, joka tapauksessa onnistuu myös näin. Insetin jälkeen tulee bevel, eli pitää olla valittuna joku pinta tai reunat. Ja sitten pikanäppäin tällä on Ctrl B. Mutta jos nyt raataan hiirellä, niin se pyöristää näitä kulmia. Ja tässä kohtaa, kun tämä liukuu, niin voidaan rullata hiiren rullalla, jolloin se pyöristää näitä kulmia lisää. Täältä voidaan valita loop cut, mikä tekee tasan keskelle sitten aina loop-leikkauksen. Tykkään itse käyttää tässäkin pikanäppäintä enemmän, eli jos mä vaihdan työkalua tänne valintaan ja annan kontrollin pohjaan ja R niin kuin risto, mä voin silloin määrittää, että mihin kohtaan se loop tulee sen perusteella, missä mun kursori on. Mä voin klikata tosta, sit mä voin vielä liuuttaa, mutta jos mä haluan, että se napsahtaa keskelle, niin mä painan hiiren oikealla. Ja offset, etke, loop cut. Tällä voidaan kopioida noita edellisiä loop-leikkauksia. Sitten on bisect, missä kannattaa käyttää tätä wireframe-näkymää, koska bisecti leikkaa riippuen siitä katselukulmasta, niin kaksulotteisesti oikeastaan läpi tuosta mallista. Eli täältä voidaan vaihtaa tätä shading moodia. Nyt se on rautalankamalli, eli wireframe. Tästä saadaan takaisin solidiksi. Käytetään tätä bisectia. Valitaan ensin kaikki painamalla A. Jos halutaan poistaa kaikki valinnat, voidaan painaa Alt-pohjaa ja A:ta. Valitaan kaikki. Ja vedetään tuolla bisect-tuulilla tuosta läpi. Nyt nähdään, että se on leikannut ton mallin läpi sen viivan mukaisesti, minkä mä vedin siihen. Se on tehnyt siihen leikkauksia. Okei. Sitten on knife tool, millä voidaan tavallaan niin kuin veitsi, millä voidaan leikata läpi kans tästä. Mutta vaihdetaan solidi näkymään ja leikataan knife toolilla vaikka tosta kulmasta tonne ja tuohon. Ja sitten kun knife toolilla ollaan saatu tavallaan homma päätökseen, niin voidaan painaa enteriä. Silloin se tekee tuon leikkauksen. Okei, polybuild. Tässä on syytä valita joku. Oho. Tää lisäilee noita vertexejä. Ja jos me valitaan noin molemmat ja painetaan F niin kuin faaraa, eli fillataan se, niin siihen syntyy sivu. Okei, eli bodybuildilla on tarkoitus rakentaa ensiksi, valita nämä pisteet, sitten täyttää se painamalla F. Ja nyt kun meillä on syntynyt polygoni, niin me voidaan mennä tänne sivulle, klikata hiiren vasen nappipohjaa ja raahata tältä uusia vertexejä, mitkä luo myös polygoneja. Me voidaan rakennella tästä mallia myös näin.
tavallaan ihan kätevä työkalu. Sitten on spin. Jos meillä on joku valinta täällä, niin me voidaan pyörittää tota objektia ja se lisää sinne geometriaa tollain aika abstraktisti. Kokeillaan valita joku pitkä sivu ja käyttää spinniä noin. Eikä se tolleen lähtee tekemään siitä sylinterin muotosta. Spin duplicates. Ja sitten täällä on vakiona smooth, eli jos valitaan kaikki ja lähdetään raahaa hiiren vasennakki pohjassa, niin se pyrkii pyöristämään tätä mallia. Sitten toinen vaihtoehto on randomize, mikä tekee kiva juttuja. Se laittaa satunnaisiin paikkoihin noita vertexejä, mitä tuossa on. Mennään Ctrl-Z:llä taaksepäin selkeyden vuoksi. Ja katsotaan, täältä löytyy Edge Slide, eli voidaan valita joku sivu ja liuuttaa sitä periaatteessa noiden normaalien mukaan, mihin se on kytköksissä. Sitten on myös Vertex Slide, millä voidaan jotain yksittäistä pistettä, valitaan pistetyökalu, liuuttaa yksittäistä pistettä noiden sivujen mukaan, mihin se on, mihin se liittyy. Shrink ja fatten, vähän sama kuin joku skaalaus, mutta ei kuitenkaan. Push ja pull myös. To sphere, jos valitaan kaikki vertexit ja raahataan hiiren vasennappi pohjassa, niin tämä objekti pyrkii hakeutumaan pallon muotoon. Shear on myös, millä voidaan lähteä tekemään suunnikasta tästä objektista. Eli niin kuin tavallaan laittaa sitä vinoon. Täällä on palikoita, mistä saa kiinni. Okei. Sitten on viimeisenä rip. Eli voidaan valita joku alue. Joo. Valitaan toi sivu. Ja rip tekee tosiaan reikiä, eli se ei välttämättä kauhean selkeästi tässä näy, mutta se repii tätä 3D-mallia kappaleeksi, niin kuin nimikin sanoo. Se jättää tommosia reikiä sinne. Ja tosiaan sitten mehän voidaan täyttää näitä valkkaamalla noita pintoja ja täytyy vaihtaa tosin työkalu, ettei tehdä vahingossa lisää rippejä. Mennään Ctrl-Z:llä taaksepäin. Valitaan nämä sivut vaikka. Ja kun valitaan sivut, niin se tekee aina kolmion. Sitten jos on kaksi sivua, painetaan F, niin se täyttää. Täällä on myös rip edge, eli jos revitään tosta reunaa, niin se tekee sinne myös uutta geometriaa. Okei, otetaan tähän vielä kuutio, eli valkkaan tämän 3D-kursorin sijoittelutyökalun. Jos mä haluan jonkun uuden objektin lisätä, niin mun pitää aina olla selvillä siitä, että missä tämä 3D-kursori menee. Ja nyt jos mä haluan lisätä tähän primitiivin, niin mä voin painaa Shiftin pohjaa ja A-ta. A niin kuin Albert. Valita täältä Mesh. Valita vaikka Cube. Ja katsotaan vielä toi fillaaminen. Eli jos mulla olisi vaikka kaksi objektia. Jos mä kopioin tämän, eli mä painan Shift ja D. Ja lukitsen tämän Y-akselille vaikka tämän siirtymisen tässä.
Mulla on nyt kaksi objektia, mitkä mä haluaisin liittää toisiinsa. Ensimmäiseksi mä valitsen molemmat, mä painan Shiftin pohjaa ja valkkaan molemmat. Ja painan Ctrl J, niin kuin Jukka. Ctrl pohja ja J, niin kuin Jukka. Silloin se liittää nämä objektit toisiinsa. Ja nyt ne on niin kuin samaa objektia, niillä on yhteinen keskipiste. Me voidaan mennä Edit-moodiin. Valitaan pintatyökalu. Valitaan toi pinta, valitaan toi pinta, valitaan X ja valitaan täältä Faces, eli se poistaa silloin pinnat. Jos valittaisiin Edges, niin se poistaisi noin sivut, tai vertisessä poistaisi noin pisteet. Mutta valitaan Faces tuosta, niin se ymmärtää, mitä me tarkoitetaan. Kokeillaan fillata tää väli tästä. Eli valitaan niitä toi sivu, valitaan toi sivu. Painetaan F niin kuin faaroo ja fillataan se. Valitaan toi sivu ja toi sivu. Painetaan F niin kuin faaroo ja fillataan se. Ja musta on hyvä tapa valita kaikki sivut, mitä sinne ympäröi. Sitä täytettävää aluetta, koska sitä ei ikinä tiedä, että jos sinne jääkin reikä. Blenderi kuitenkin nyt tunnistaa aika hyvin, että ei se jätä reikiä sinne herkästi, mutta tykkään itse valita aina kaikki sivut, mitkä reunustaa jotain luotavaa pintaa. Valitaan noin, painetaan F. Nyt valitaan nämä kaikki neljä. Ja painetaan F. Noin. Nyt meillä on kaksi kuutiota yhdistetty toisiinsa fillaamalla. Okei. Ja seuraavassa videossa mennään hieman pitemmälle mallinnuksessa sitten. Jatketaan tästä box modeling aiheesta.